vielä pilkissä, kun on niin paljon uvealankoja, että uskalla kelekalla tuon kauemmaksi. Mä en ihan vieressä uvealat. Mistä tästä uskaltaa? Mä en saattaa olla, että tämä on viimeinen päivä, kun minä käyn. Alkaa olla sen verran vaarallisen näköistä tämä. Tossa siinä on nyt parikymmentä senttiä on vielä sitä teräsjäätä. Sitten ei oo tullut enää oikein. Ei edes kaiussa näkynyt ainuttakaan kallaa siinä alapuolella. Sivuilla tietysti näkyy. Tää isoja ahvenne en oo enää saanut nyt pari viikkoa. Haukia tullut ja semmosia pienehköjä ahvenne. Vaan. Näiltä tien, no minä sain silloin viimeksi, tai silloin muutama viikko sitten, toistakymmentä yli puolen kiloa ahventa. Tähän väliin voitaisiin käydä kahtomassa, että minkälaisia kaloja sitä silloin tuli. Käydään kahtomassa tähän pällanne. Tervehdys. Tultiin ahvennien narraamaan tällä kertaa. Niin hyvä ilma tuli, että oli pakko tulla kyllä järveen. Ihan kivasti. Ihan hyvin on nyt tullut ahventa. Tuolla tutkassa näkyy koko ajan, nyt ei liike. Hirmu varovaisesti vaan ottaa. Nyt siitä tulipas melkoinen ahven. Semmoinen. Tuos. Kommeita ahvenne. Tämä on tommonen vajeeta puoli kiloa. Tuo äskeinen oli tuplat isompi. Kommeita ahvenne. Nyt se on iso. Nyt on hauki. Käpälkilä on. Kuullaan isompi. Täällä on. Tän tehtissä vuorokarpu. Tässä sattuu. Kumpi se on? Pikkunen hauki. Eihän se iso hauki ollut, tommonen kiloinen hauki. Tähän takaisin. Otan kuvaa ensin. Semmonen ahven siitä taas tuli. Semmonen parisattaa. Siellä on iso hauki. Nyt täällä on joku isompi. Tunsin sen. Näki tuossa. Tuo. Niin. Melkoinen ahven täällä on. Joo.
Se näki tuossa tutkasta, jotta tämä on isompi. Taas tuli tuommoinen ahven. Näen sitten tämän hauki. Nyt käsillä ei tarttunut. Nyt siellä on taas iso ahven on kyllä taas. Tämä on järkyttävän kokoisia ahvenne. Semmonen tuli tuossa. Nyt siellä on iso kala. Järkyttävän kone ahve. Ei mennä tulla tuosta avannosta. Oho! Huhhuh, mikä ahve. Tämä voi olla 1 kiloa jo. Kahtokkaa. Ihan järkyttävän kokoisia ahvenneita lammessa. Irttaa nyt sieltä. Tämä on jo niin iso, että tämä minä maan päästä pois. Punnittaa se. Tuolta noin. Kilo 100. Siinä on elämäni ensimmäinen kilo ahve. Siellä on taas iso haaki. Iso haaki. Karkas, oli iso ahve. Ihan järkyttävän kokoinen. Vilaus vain näkyy. Oli aina saman kone mikä tuo äsken, se isompikin. Ei reikkää mennä. Iso ahven taas. Liian siellä pohjassa vähän nyt pöllytti. Tulihan sieltä joku nousi. Nyt siitä tarttu isompia näki tosta. Kun tämä ahve vaan hauki. Haukihan se. Hyvin näkyy kun ahvenet lähti karkkuun, niin hetkenpä se tuli hauki. Ahven taas. Joo, järkyttävä ahven taas. Tuommoinen. Semmonen ahven tällä kertaa. Huhhuh. Yli puoli kiloa taas.
näki jo tuosta. On tämä lampi kyllä ihan älyttömästi kyllä isoja. Olisikohan tullut 13 nyt yli puolen kilon ahvenia. Kuukkava kaikki. Että semmoista. Hienoja ahvenia, ei ollut muuta. Punnittaa. Tuleehan sieltä iso otetta. $740 on tämä. 740 €. On tässä kyllä hienoja ahvenia, ei voi muuta sanoa. Kyllä en minä ota tuota ruokakalaksi, jos minä pääsin pois. Niin kuin on tehnyt suurimmalle osalle. 40 minä oon ottanut niistä isosta ahvenista. 4 kipaalista. Tämäkään, niin tämä ei oo iso tämä lampi minun mielestä, vaikka järven nimellä on. Se kanta ei pysty olemaan hirveän iso. Sillä en oo ottanut kuin muutamia. Kun nyt on niin pirun mukava pilikki, mitä isoja ahvenia. Kylläpä siinä, jatketaan pilikki. Huomasin jo tässä päivän aikana, että tuo jää on sohjontunut tuo pinta ihan älyttömästi lisää tässä päivän aikana. Tietää kun toista kun tää asetta lämmintä. Päätin, että tämä oli nyt viimeinen päivä tälle vuodelle tälle talvelle pilikkimistä. Ihan hyvähän tuosta tuli. Taas tuli iso ahvei. Pari pikkusta ja yksi iso. 740 €. Nyt siellä on taas kommea ahvetta. Näitä tulloo kommeta ahvetta. Perkele karkasi saata. Onneksi ei vennyt syyttää. Karkasi vielä tuonne avanttoon tipahti. Tuonne puolen kilon ahvetta. Täällä on iso. Voi tos puhelin tipahtaa. Puhelin se pitää.